Joo, sitten tuli Kiinasta tilattua tuommoinen LED-valonauha hässäkkä. Täällä on paketin sisältöä. Joo. Siinä on ensimmäisenä on virtalähde. Sitten on. Ilmeisesti ohjeet jonkun näköiset. Sitten tuo kaukosäädin. Siinä voi vaihtaa värejä ja himmeyttä ja sun muuta. Sitten siinä on joku adapteri ilmeisesti. Joo. Itse valonauha on sitten tossa. Joo. Tämä hinta oli joku, olisiko tämä ollut 23 euroa tai jotain sinne päin. Ja tuskin on batteria mukana, että nyt kokeillaan, että jos saa tässä päälle. Joo. Saatiin toi tuonne seinään kiinni ja sinne on tuo adapteri ja sitten tässä on tämä LED-valonauha ja tässä on kaukosääti, siellä oli jopa batteri oli jopa mukana ja isketään päälle. Tuo on aika kivan näköinen, että ei ole mitään hajua näistä värimoodeista, että miten tämä kaukosäädin toimii. Joo, siinä on jotain eri nopeuksia. Siinä on näitä eri värejä ja laitettiin tuota seinän viereen, niin vähän paremmin näkyy, että joo. Joo. Siinä on noita eri nopeuksia näköjään ja siinä on hidas. Sitten siinä on nopea ja joo. Joo, ihan päheä vehiä, että tuosta tulee leffavalo tonne. Tämmöinen esittely.